Hei vaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle. Ajattelin vielä hieman jatkaa tätä helmikuun teemaa ja erityisesti tänään 2.2.2020. Tähän päivämäärään liittyy erityisiä energioita ja se kuvastaa itselleni tietynlaista paradoksia. Tämä on ihana sana, jonka olen oppinut rakkaalta ystävältäni. Ja nämä numerot tässä päivämäärässä 0202-2020, niin ne ovat toistensa peilikuvia. Ja se tuo tähän tietynlaisen ajatusmallin siitä, miten heijastamme toinen toisiamme. Ja ihmiset, jotka tulevat omaan elämäämme mukaan, niin he toimivat meille aina tietynlaisina peileinä opettamalla meille asioita omasta itsestämme. Ja haluaisin nimetä tämän videon otsikolla Twin Flame, kaksoisliekki. Tiedän, että aiheeseen liittyy erilaisia määritelmiä, mutta haluaisin jakaa teille oman tarinani liittyen tähän aiheeseen ja halusin hieman tuoda ehkä esiin sitä, miten ihmiset, jotka tulevat elämäämme, miten he auttavat meitä ymmärtämään omaa itseämme syvällisemmin. Ja tämä tietynlainen twin flame tai kaksoisleikki ajatus tosiaan voidaan määritellä monilla eri tavoilla, mutta itse olen ajatellut sen aina olevan jollain tavoin oman itsemme peilikuva. Eli kun puhutaan paljon maskuliinisesta ja feminiinisyydestä, niin maskuliinisuus ja feminiinisyys on tavallaan toistensa peilikuvia. Ja tarkoitan tällä, että maskuliinisuus peilaa meille takaisinpäin niitä osia, meille feminiinisille ihmisille, niitä osia itsestämme, jotka eivät ole vielä tasapainossa. Ja samalla tavoin feminiininen puoli peilaa maskuliiniselle puolelle aina niitä osia maskuliinisuudesta, jotka eivät ole vielä tasapainossa. Ja tämän vuoksi uskonkin, että kaksoisliekit ovat yksi ja vahvimpia peilejä toinen toisilleen tuoden esiin ne viimeisetkin rippeet sitä epätasapainoa, jota kannamme omassa itsessämme mukana. Ja tämän vuoksi nämä tietynlaiset kaksoisliekkisuhteet, sielun liekki, miksi niitä kuka ikinäkin kutsuu, niin tämän vuoksi nämä tällaiset ihmissuhteet ovat yleensä niin elämäämme ravistavia, koska nämä ihmiset astuvat elämäämme paljastamaan kaikki
epätasapainossa olevat kohdat itseämme. Ja tällaiset ihmiset ovat suuri lahja. En puhu nyt tämmöisistä sielunkumppaneista, jotka omalla tavallaan opettavat meille omia oppiläksyjään, vaan puhun kaksoisliekeistä, niistä henkilöistä, jotka ovat tavallaan samanlaisia kuin me, jotka ovat täysin samanhenkisiä, jotka kantavat samanlaista sydänvaloa mukanaan, ja he heijastavat ainoastaan meille sen, kuka me olemme. Ja samalla tavoin me heijastamme heille sen, kuka he oikeastaan ovat. Ja jotta tällaiseen suhteeseen pystyisi edes millään tasolla lähtemään mukaan, niin tällaisessa suhteessa täytyy olla valtava määrä rakkautta mukana. Eli kummankin henkilön on täytynyt käydä itsensä kanssa tietynlainen oppikoulu, tietynlainen syvempi ymmärrys kaikista niistä omista osistaan, että kun tällainen henkilö saapuu elämäämme, niin me olemme valmiita rikkomaan niitä omia raja-aitojamme ja me olemme valmiita siihen muutokseen, mitä tuo toinen ihminen elämäämme tuo. Silloin tarkoituksemme ei ole ainoastaan muuttaa toista henkilöä, niin kuin useissa parisuhteissa on, että me haluamme muuttaa sen toisen ihmisen, me näemme hänessä paljon epäkohtia ja me haluaisimme auttaa häntä muuttumaan. Mutta tällaisessa kaksoisliekkisuhteessa kyse on enemmänkin siitä omasta sisäisestä kehitystyöstä, siitä, miten minä itse voin tulla paremmaksi tässä meidän suhteessa. Miten tämä suhde auttaa minua löytämään enemmän osia itsestäni. Ja kuten sanoin, niin tähän tällaiseen kaksoisliekkisuhteeseen liittyy valtavan syvä rakkaus. Voidaan puhua tämmöisestä ikuisesta, kuolemattomasta rakkaudesta, sellaisesta siteestä näiden kahden ihmisen välillä, joka on täysin pyyteetön halussaan palvella toista henkilöä sillä omalla olemuksellaan. Ja haluaisin jakaa teille yhden sellaisen pienen tarinan varmaan kohta jo 10 vuoden takaa, eli ihan tällaisia ehkä ensimmäisiä kaksoisliekki meditaatioita, kohtaamisia tuolla mielikuvien kautta oman kaksoisliekkini kanssa. Eli tavallaan tuossa mielikuvassa näin naisen makaamassa maan pinnalla. Ja hän oli täysin loppuun kulunut. Hän oli itkenyt itsensä aivan uuvuksiin ja hän oli varmasti kävellyt todella, todella pitkän matkan eteenpäin. Ja nyt kun hän oli viimein lysähtänyt maahan, niin hänellä oli ihan täysin kaikki energiat, kaikki voimat, kaikki toivo, mitä hänessä oli ollut jäljellä, niin kaikki tuo oli menetettyä. Hän vain makasi maassa elottomana, hengittäen sen, mitä hän jaksoi hengittää. Ja hän oli ihan täysin luovuttanut elämänsä. Tai elämänsä suhteen.
Ja kun katselin tätä naista, niin yhtäkkiä havaitsin, miten sieltä hänen takaansa häntä kohden asteli tämmöinen nuori mies. Ja hän saapui hyvin rauhallisesti tämän naisen luokse ja hän ihanasti otti hiuksia pois tämän naisen kasvojen tieltä ja hieman kuin tarkisti tämän naisen kuntoa. Ja kun hän näki, miten uuvuksissa ja miten täysin tuo nainen oli luovuttanut sitä omasta tehtävästään ja omasta matkastaan, miten hän oli menettänyt kaiken elämän ilonsa ja intohimonsa sitä omaa eteenpäin menoa kohtaan, niin tämä mies hyvin hellästi nosti tämän naisen syliinsä, nousi ylös ja tämän naisen pitäessään päätä tämän miehen olkapäätä vasten, tämä mies lähti kantamaan tätä naista eteenpäin ja tavallaan asteli nämä naisen tulevat askeleet tämän naisen puolesta, kantaen tätä naista eteenpäin. Ja tämä ei ollut mitään sellaista, mitä tuo mies olisi tuntenut sydämessä, että no nyt hänen täytyy tehdä tämä. Vaan tämä mies tunsi aivan äärettömän valtavaa rakkautta tätä naista kohtaan ja kaikkea sitä kohtaan, mitä hän oli saavuttanut, mitä hän oli antanut elämälle. Ja hän ei millään tavoin tuntenut sääliä tätä naista kohtaan, vaan tällä miehellä oli valtava ymmärrys siitä, mitä tämä nainen tarvitsisi juuri tällä hetkellä. Ja ainut asia, mitä tuo nainen tarvitsi, oli lämpimän sylin, rakastavan, tukevan, vahvan otteen ympärillään ja askeleet, jotka otettiin hänen puolestaan. Eli tavallaan tämä mies kantoi tämän naisen pienen matkan eteenpäin, niin sanotusti asteli tuon matkan tämän naisen puolesta ja mahdollisti tuon naisen levon pitäessään häntä tässä vahvoissa käsissään. Ja kun hän viimein pitkän matkan jälkeen laski tämän naisen alas maahan, ja kun he katsoivat toisiaan, niin tämän naisen kasvoille oli jälleen palannut hymy ja hän halasi tätä miestä täysin sydämestään, tavallaan siitä, vain ainoastaan siitä tuesta, minkä hän oli saanut itselleen juuri oikeaan aikaan, kun hän itse oli jo täysin luovuttanut elämästään. Ja tavallaan tämä mies näki, miten paljon tämä nainen oli antanut maailmalle ja hän ymmärsi, miten raskasta on rakastaa niin paljon saamatta mitään takaisinpäin tai saamalla todella vähän itselleen takaisin. Ja tällä tavoin tukien, antaen sen valtavan maskuliinisen tukensa tuolle naiselle ja kantaen tuota naista tuon tarvittavan matkan eteenpäin, hän tavallaan antoi tuolle naiselle mahdollisuuden ladata hänen omia akkujaan ja palauttaa sen hänen ihanan pehmeän uskonsa maailmaan vain sen vuoksi, että tämä hänen ihana kumppaninsa tuli ja auttoi häntä näin pyyteettömällä tavalla eteenpäin. Ilman, että hän olisi millään tavoin odottanut, että,
että tämä nainen tekisi jonkinlaisen vastapalveluksen hänelle, vaan tavallaan tämä mies tunsi sydämessään, että hän haluaa astella nuo askeleet tämän naisen puolesta, koska hän ymmärsi, minkä vuoksi tämä nainen oli niin uupunut. Ja miettiessäni tätä tarinaa, jonka tuolloin tosiaan kohta jo varmaan 10 vuotta sitten sain itselleni, niin miettiessäni tätä muutama päivä sitten tätä tarinaa, aloin miettimään, että miten vaikeaa on löytää tämän tapaista rakkautta maan päältä. Ei ainoastaan sitä, että naisten olisi vaikeaa löytää tällaista miestä, vaan myös se, että miten miesten on varmasti todella vaikeaa löytää tällaista syvää yhteyttä naisten kanssa, tämmöistä valtavaa tukea, minkä voi saada sieltä omalta kumppaniltaan. Ja päädyin miettimään sitä, miten monesti meille puhutaan, että naiset yleensä etsii miehistä sitä omaa isähahmoa ja miten miehet usein etsivät siitä tulevasta kumppanistaan omaa äitihahmoaan. Mutta itse olen päätynyt nyt tällaiseen ajatukseen, että se mitä todellisuudessa etsimme, niin me etsimme tätä mielikuvan elämän kumppania. Tätä kumppania, jonka kanssa olemme joskus jossain elämässämme tunteneet näin valtavan siteen toistemme välillä, jossa se energia, tuki ja jopa se fyysinen tuki niille seuraaville askelille on ollut niin valtavasti läsnä, että tämä nainen on voinut antautua täysin tälle tuelle. Hän ei millään tavoin pyristellyt vastaan, vaan hän tunsi sydämen silloin, kun tuo mies nosti hänet tähän vahvojen käsiensä varsille, niin tuo nainen tunsi sydämessään valtavan lämpöisen hyvän olon tunteen virtaavan täysin läpi hänen koko kehonsa ja avaavan hänen sydämeensä lisää tilaa. Ainoastaan vain sen vuoksi, että joku tuli ja auttoi häntä ja antoi sen hänen oman rakkautensa tuolle naiselle. Ja olen miettinyt todella paljon tätä asiaa, eli uskon, että me emme etsi miehistä omaa isäämme, vaan me etsimme miehistä tätä sielun kumppania, tätä pyyteetöntä kaksoisliekkiä, jolla tavallaan on niin valtava rakkaus meitä kohtaan, että tuota rakkautta ei voi millään tavoin kyseenalaistaa ja sitä ei tarvitse kyseenalaistaa eikä sitä tarvitse millään tavoin puntaroida, vaan se on ainoastaan jotain, mitä me voimme tuntea ja tunnistaa, kun kohtaamme tällaisen ihmisen elämässämme. Ja samalla tavoin tämän tarinan mukaan tämä miesten osuus, se, että miehet etsisivät naisista sitä omaa äitinsä versiota, niin uskon, että miehet etsivät myös rinnalleen sellaista naista, joka osaisi antautua täysin heidän autettavakseen. Mä uskon omasta sydämestäni, minä uskon siihen, että miehet haluaisivat olla meille enemmän tukena ja haluaisivat,
he haluaisivat antaa enemmän sitä omaa rakkauttaan meille, mutta uskon, että monet naiset tässä ajassa, he ovat kokeneet niin monia erilaisia haavoja, kuten myös miehet. En sano, että ainoastaan naiset olisivat näin kokeneet, vaan olemme kokeneet niin paljon lukemattomia syviä haavoja, että emme osaa enää avata sydäntämme kaikille niille valtaville tunnekokemuksille ja kaikille niille ihanille kohtaamisille, joita elämäämme tuodaan. Kaikille niille mahdollisuuksille, joita eteemme tuodaan. Koska meillä on tietynlainen varovaisuus siellä omassa sydämessämme. Mutta tällainen kaksoisliekin kohtaaminen, se me usein tunnistamme sen siitä yhteisenergiasta, siitä energiakentästä, joka muodostuu ympärillemme silloin, kun tällainen kaksoisliekki tulee tarpeeksi lähelle sitä omaa energiakenttäämme. Ja tällöin tavallaan se symbioosi, mitä tällaisesta kahden keskisestä uudesta oppikoulusta voi syntyä, niin siitä voi syntyä kaksi täysin itsenäistä henkilöä, joilla on valtava rakkaus toisiaan kohtaan. Valtava rakkaus sitä omaa oppikouluaan kohtaan, sitä omaa kehitystään kohtaan, jonka he voivat käydä läpi tämän toisen henkilön kanssa. Ja tällaiset kaksoisliekkisuhteet pystyvät onnistumaan ainoastaan silloin, kun kumpikin osapuoli on yhtä avoin sydämeltään vastaanottamaan uutta informaatiota itsestään. Eli kaksoisliekkien suhteissa, kaksoisliekkien kohtaamisissa kyse ei ole koskaan toisen ihmisen varsinaisesta opettamisesta, vaan nämä suhteet opettavat itseämme. Se toinen henkilö auttaa meitä oppimaan itsestämme asioita ilman, että hän opettaa meitä. Eli tavallaan kaikki se, mitä koemme tällaisen kaksoisliekkikokemusten aikana, niin ne itse kokemukset ja tapahtumat opettavat meitä itsestämme. Ei niinkään, että tämä henkilö varsinaisesti osoittaisi meille niitä asioita, joissa meidän pitäisi kehittyä, vaan enemmänkin oivallamme itse noissa suhteissa ne asiat, joita meidän täytyy oppia. Mutta jotta tällaiset parisuhteet olisi mahdollisia, niin näillä henkilöillä täytyy olla tämmöinen oman mielikuvani kaltainen syvä rakkaustunne, syvä rakkaudellinen tunnemaailma toisiaan kohtaan. Niin sanotusti tuo rakkaus on niin vahvaa, että se kestää sen oppikoulun, jonka joudumme tekemään itsemme kanssa. Ja sitten kun pääsemme kehittymään yhdessä yksilöinä tuossa huikeassa parisuhteessamme, niin ajan myötä meistä kasvaa yksilöitä, jotka tulevat vaikuttamaan hyvin vahvasti maailmaan sillä omalla sydämellisyydellä ja sillä omalla viisaudella ja sillä tasapainoisella tunnemaailmallaan. Ja he tulevat toimimaan tietynlaisina esimerkkeinä täällä maan päällä muille ihmisille siitä, miten
voimme ihmisinä toimia tasapainoisesti täällä maan päällä. Ja näiden suhteiden ei tarvitse aina välttämättä olla parisuhteita. Ne voivat myös olla ystävyyssuhteita tai yrityssuhteita, yrityksen puolta kumppanuussuhteita. Ne voivat olla myös perhesuhteita. Kyseessä ei tarvitse olla aina kahden ihmisen välinen rakkaussuhde, vaikka rakkaus hyvin vahvasti onkin läsnä näissä suhteissa. Mutta ajattelin tämmöisen pienen ajatuksen teille jakaa. Katsotaanpa vähän tätä kelloa. Ajattelin tämmöisen pienen ajatuksen teille jakaa näistä kaksoisliekeistä. Tämä on sellainen aihe, jota omaan elämääni on tuotu jo tuolta vuosien takaa. Ja ajattelin, että nyt voisin lähteä pikkuhiljaa jakamaan enemmän näitä ajatuksia ja kokemuksia teille eteenpäin. Ja tulenkin tosiaan otsikoimaan nämä videot sitten aina Twin Flame-nimellä, niin tiedätte sitten, että missä videossa puhun missäkin asiasta. Ja samalla tavoin olette varmaan nähneet jo, miten olen nimennyt nuo hoitokokemukset tämmöisellä nimellä kuin Storytime. Eli tavallaan haluaisin nyt vähän jäsentää näitä aihepiirejä, niin teidän on hieman helpompi sitten löytää juuri nuo videot, jotka ovat aiheiltaan teille kiinnostavia. Joten tällä pienellä ajatuksella ja tällä pienellä jakamisella, omien ajatuksieni jakamisella, haluan antaa teille hieman nyt niin kuin tämmöistä mietittävää sinne omaan elämään. Ja jos teille nousee jotain ajatuksia, niin laittakaa ihmeessä kommentteja tähän alapuolelle, niin päästään hieman keskustelemaan aiheesta lisää. Ja mitä ikinä tämä toikaan teille esiin sitten omasta elämästänne tai omista kohtaamisistanne, niin on ihana kuulla sitten, että millaisia ajatuksia teille nousee esiin. Mutta katsotaan, millaisia muita videoita tässä pääsee vielä sitten toteuttamaan tämän helmikuun aikana, mutta näillä parilla videolla nyt ainakin aloitetaan tämä kuukausi, joten toivon mukaan näistä oli jotain hyötyä omaan elämäänne ja toivottavasti saatte niistä pieniä oivalluksia omalle matkallenne. Ja katsotaan, mihin tämä vuosi meitä sitten tässä lähteekään viemään eteenpäin tulevien kuukausien aikana. Joten ei muuta kuin ihanaa helmikuun jatkoa ja nähdään taas. Moikka!